Mulla on tässä erilaisia väittämiä taivaasta, että mitä siellä on ja millainen paikka se on. Katsotaanpa yhdessä, että onko ne oikein vai väärin. Taivasta ei ole olemassakaan, se on vain satua. Oikein vai väärin? Väärin. Taivas on totta. Taivaassa ei ole koskaan pimeää. Oikein. Jumalan valo loistaa siellä aina. Taivaassa kadut ovat kultaa. Oikein. Niin Raamattu meille kertoo. Sitten taivaassa on tylsää. Väärin. Siellä on huippumukavaa. Sitten vielä jatkuu. Taivaassa ei ole mitään kipua eikä mitään tuskaa. Oikein. Kaikki pääsevät taivaaseen. Väärin. Sinne pääsee kaikki, jotka uskoo Jeesukseen. Taivaassa kaikki on hyvää, mukavaa ja täydellistä. Oikein. Mut me voidaan kuulla taivaasta monenlaisia asioita, mutta mistä me tiedetään, mikä niistä oikeasti on totta, millaista taivaassa on ja miten sinne pääsee? Tutkitaanpa tänään, mitä Raamattu meille siitä kertoo. Rukoillaan yhdessä. Jeesus, me kiitetään taivaasta ja kiitetään siitä, että tänään sinä kerrot meille jotain siitä, millainen paikka se taivas on, että me voidaan oppia jotain uutta ja auta meitä myös ymmärtämään, miten sinne pääsee. Kiitos siitä, että puhut meille. Sun nimessäsi. Aamen. Kuunnellaanpa seuraavaksi, että onko Essillä ja Elmerillä kokemuksia siitä, että ne on kuullut erilaisia tarinoita, eivätkä tiedä, ketä tulisi uskoa. Moi Essi. Joko sä kuulit, minne me mennään leirikouluun? Joo, valitettavasti kuulin, vaikka en muistakaan sen paikan nimeä enää. Miten niin valitettavasti? Mikset sä oo yhtään innoissaan? Miksi olisin? Tytöt kertoi välitunnilla, että se on ihan surkea paikka. Majoituspaikat ovat ankeat ja vanhat, eikä siellä ole mitään kivaa tekemistäkään. En mä tahdo sinne mennä. Mistä sä oikein puhut? Mistä ne tytöt tietää mistään mitään? Ne on käynyt siellä. Joo. Mä luulen, että ne on vaan kulkeneet ohi. Eivät ainakaan ole tutustuneet tarkemmin. Miten niin? Meidän ope kertoi ja näytti kaikenlaisia hienoja esitteitäkin siitä paikasta. Mut onks ope käynyt siellä? On toki. Siellä on vaikka mitä hienoa. Kiipeilyseinät, mäkiautorata, uimahalli, seikkailuratoja ja hyvää ruokaa. Unohtamatta majoituspaikkaakaan, sekin näytti kuvissa siistiltä. Miten voi samasta paikasta kertoa niin erilaisia asioita? Kumpaako tässä nyt pitäisi uskoa? Mä uskoisin opettajaa. Opehan on luvannut meidät sinne viedä. Mistä mä milloinkin voin tietää, että minne kannattaa mennä? Ja kenen puheita kannattaa uskoa? Siinäpä vasta kysymys. Mutta mä haluaisin tietää, millaista on taivaassa. Täh? Mistä se sulle nyt tuli mieleen? No kaverit vain puhui koulussa, että taivaassa vain soitellaan harppua. Istutaan hartaana kuin kirkon penkissä. Ei he sinne ees halua. Mut mun mummo on kertonut, että taivaassa on huippukivaa. Jumala on järjestänyt meille sinne kunnon juhlat, eikä siellä ole mitään kurjaa. Niin, mutta kenenpä puheita sitä kannattaa uskoa? Siinäpä vasta kysymys. Nyt kuitenkin kuunnellaan, mitä Jumala puhuu Raamatussa tällä kertaa. Ootko sä kuullut joskus kahden ihmisen kertovan saman tarinan eri tavalla? Mistä tiesit, että kumpaa sun tulee uskoa? Israelin kansakin kuuli erilaisia tarinoita ja joutuvat päättämään, että ketä he uskovat. Katsotaanpa tarkemmin. He olivat olleet matkalla jo pitkään. He lähti sieltä Egyptistä, mutta minne he siis oli matkalla? No sinne luvattuun maahan. Kanaanin maahan, mihinkä Jumala oli heitä itse viemässä. Jumala oli sanonut, että se maa tulvii maitoa ja hunajaa. Se on hyvä maa heille asua, sillä Jumala itse on se heille tarkoittanut. No oliko se matka helppo? No ei, me tiedetään, että se oli todella raskas. Siellä oli monenlaisia vaikeuksia, haasteita.
kipuja, mutta Jumala uskollisesti piti heistä huolen. Ja lopulta nämä väsyneet matkustajat saapuivat aivan sinne luvatun maan rajalle. Ja Jumalan suunnitelma oli, että he nyt astuvat sinne maahan ja ottavat sen haltuunsa. Minnekäs sinä oot Jeesuksen uskovana matkalla? Taivaaseen. Meidän suuntamme on taivaaseen Jumalan luokse ja niin kuin meidän tämä taivaallinen navigaattori siitä kertoo, että Jumala on meitä sinne viemässä. Sunkaan matka ja elämä, mitä sä täällä elät, sekä ei ole aina helppoa, se on monesti raskasta ja monenlaisia kysymyksiä ja vaikka mitä on siellä matkan varrella. Mutta sä oot myös sen Jumalan huolenpidon varmasti saanut kokea ja nähnyt Jumalan hyvyydenkin sun elämässä. Mutta uskotko sä, että se, mitä Jumalalla on suunnitelmissa sulle tästä eteenpäin, niin nekin on hyvät suunnitelmat. Ja taivaassa siellä odottaa kaikista paras. Raamattu lupaa, että Jeesus vie perille taivaaseen. Ja se on ihan varma se. Mistä mä voin tietää, että se on näin varma asia? Katsotaanpa, mitä se Jeesus itse meille lupaa. Jeesus itse sanoo täällä Johanneksen evankeliumissa näin. Minä annan heille ikuisen elämän. He eivät koskaan joudu hukkaan, eikä kukaan riistä heitä minulta. Ikuinen elämä, sehän on sitä, että sä saat elää Jeesuksen kanssa nyt ja sitten iankaikkisesti siellä taivaassa. Et koskaan joudu eroon Jeesuksesta. Ja se on parasta, mitä me voidaan saada ja kokea, että saa olla aina Jeesuksen kanssa. Kun se Israelin kansa oli siellä luvatun maan rajalla, niin Jumala sanoi Moosekselle, että lähetä sinne luvattuun maahan 12 miestä, jotka tutkii sitä maata. Menkö ne katsomaan, että millainen se maa on, millaisia siellä asuvat kansat on, onko ne heikkoja vai vahvoja, minkälaisia kaupunkeja niillä on, onko siellä maa viljavaa vai karua, mitä siellä kasvaa, onko siellä paljon ihmisiä vai vähän ihmisiä ja kaikenlaista tämmöistä asiaa. Ja että tuokaa sieltä hedelmiä tuliaisiksi sitten muulle kansalle. Eli heidän piti mennä tutustumaan siihen Jumalan lupamaan maahan. Voidaanko me tutustua taivaaseen etukäteen? Voidaanko me sieltä jotain tietää? Mulla on täällä tämmöisiä kieltomerkkejä, mitkä kertoo, että taivaaseen sinne ei pääse mikään synti. Siellä ei ole mitään pahaa, ei mitään väärää, ei mitään ilkeitä. Siellä ei myöskään ole sairautta, ei kipua, ei minkäänlaista kipua. No, ei siellä sitten myöskään ole tuskaa, ei surua eikä murhetta, ei mitään vaivaa. Sitten täällä on vielä puute. Hei, siellä ei ole minkäänlaista puutettakaan. Sulla on siis kaikkea, mitä sä tarvitset, niin siellä taivaassa. Ja vielä yhtenä asiana, siellä ei ole kuolemaa, vaan siellä on aina elämä. No mitäs me tiedetään siellä, mitä siellä on? Mulla on täällä katsos tämmöisiä suuntamerkkejä, mitkä näyttää kohti taivasta. Siellä on Jeesus. Ja se on ihan ykkösjuttu, että me saadaan olla aina Jeesuksen kanssa. Ja siitä seuraa se, että siellä on onnellisuus. Sulla on aina hyvä olla siellä. Ja valo. Eli siellä ei ole koskaan pimeyttä. Jeesus itse on siellä valona meille. Sitten tulee tämmöinen rakkaus, rikkaus, rauha-osasto. Se on täynnä Jumalan todellista rakkautta meitä kohtaan ja rikkautta ja rauhaa. Eli ne puutteet ja sodat ja kivut sieltä puuttuu, koska se on tämmöinen 3R-paikka. Ja vielä täältä tulee muutama asia. Siellä on täydellisyys, terveys ja turva. Siis ajattele, täydellinen paikka. Aina ollaan terveitä ja aina turvassa. Ei siis mitään pelkoa, ei mitään huolta. Siis mä en nyt oikein tiedä, miten mä sanoisin, mutta nämä oli vaan muutama tämmöinen pikku seikka, mitä mä Raamatun pohjalta ymmärrän, mitä siellä on. Mutta nämä kertoo varmasti vain osan siitä hienoudesta, mikä taivaassa odottaa. Mutta eikö kuulosta aika hyvältä? Taivaassa kaikki on hyvää, maukasta ja turvallista ja parasta meille. Mutta miten se luvattu maa siellä, minne Israelin kansa oli matkalla? Ne 12 miestä tutki sitä 40 päivää ja sitten ne palasi takaisin.
ja toi niitä hedelmiä tuliaisiksi. Se rypäle terttu, minkä ne toi, niin oli niin iso, että 2 miestä tarvittiin kantamaan sitä. Aivan huikea iso. Ja 10 miestä kertoki, että se maa todella oli sellainen, joka tulvi maitoa ja hunajaa. Eli siellä oli paljon ruokaa ja kaikkea sellaista hyvää. Mutta ne kertoi jotain muutakin. Ne nimittäin kertoi, että siellä asuva kansa, se on todella voimakas. Ja sen kaupungit, ne on lujasti varustettuja ja hyvin, hyvin suuria. Ja ne ihmiset, ketä siellä asuu, niin ne on todella vahvoja ja näyttää kuin jättiläisiltä. Ja me itse ollaan kuin pieniä heinäsirkkoja niiden rinnalla. Me ei ikinä voida sinne mennä. Nehän käy meidän kimppuun ja me varmasti hävitään se taistelu, mitä vastaan tulee. Ja näillä kertomuksilla ne sai sen kansan pelkäämään. Koko yön ne itki ja valitti ja ne halusi palata takaisin sinne Egyptiin, mistä ne oli lähtenyt. Ne ei luottanut Jumalaan, vaan epäusko valtasi mielen. He tiesi kyllä Jumalan lupaukset, mutta ne ei niihin tarttunut. Ja niinpä Mooses ja Aaron, kun ne tätä kuunteli, ne paino päänsä siihen maahan kansa edessä. Ja se tarkoitti sitä, että ne jälleen jätti tämän asian Jumalan ratkaistavaksi. Mitäs nyt tehdään? Kuitenkin oli ne 2 miestä, nimeltänsä Joosua ja Kaaleb, jotka oli ollut myös tutkimassa tätä luvattua maata. He kertoi ihan erilaisen viestin. Kuuntelepa, mitä he sanoi. Maa, jota kävimme tutkimassa, on hyvä ja ihana maa. Jos Herra on meille suosiollinen, hän vie meidät tuohon maahan, joka tulvii maitoa ja hunajaa, ja antaa sen meille. Te ette saa kapinoida Herraa vastaan. Älkää myöskään pelätkö sen maan asukkaita. Meille he ovat pelkkä suupala. Heidän jumalansa ovat hylänneet heidät, mutta meidän kanssamme on Herra. Älkää siis pelätkö heitä. Eli he toi hyviä uutisia sieltä. He katsoivat sinne maahan niin, että tässä on se maa, jonka Jumala on meille luvannut ja Jumala varmasti meille vie sen. Jumala varmasti meidät vie perille. Ja vaikka siellä varmaan tulee taisteluja vielä ennen sitä, kun on vihollisia edessä, niin Jumala itse antaa meille voiton, koska hän on meidän puolellamme. Joten mennään rohkeasti eteenpäin. Joosua ja Kaaleb, ne rohkaisi muitakin, että nyt otetaan askeleita eteenpäin Jumalan kanssa. Ja perille me varmasti päästään. Kaaleb halusi rohkaista niitä muitakin, että vaikka se näytti epätoivoiselta ja ehkä pelottavaltakin niiden ihmisten silmissä, niin heidän puolella oli Jumala, joka heitä auttaa. Ja siihen heidän tulee turvata. Mutta ketä kansa uskoi? Heillä oli 2 vaihtoehtoa. Oli ne Joosua ja Kaaleb, jotka rohkaisi, että mennään ottamaan haltuun se maa, mihin Jumala on meitä viemässä. Ja sitten oli ne 10 miestä, jotka sanoivat, että me ei ikinä sinne päästä ja me hävitään niille vihollisille, ketä on vastassa. Ne on liian vahvoja meille. Kumpaa he uskoivat? Mä ainakin olisin uskonut Joosua ja Kaalebia. Mukavampi on uskoa hyviä viestejä. Niin, mutta huonojen viestien tuojia oli enemmän. Totta, mutta onko yleinen mielipide aina oikein? No, ei tietenkään oo. Toivottavasti ne uskoivat Joosua ja Kaalebia, koska hehän luottivat Jumalaan. Israelaiset usko niitä 10 miestä, jotka toi niitä toivottomia viestejä. Vaikka he oli nähnyt sen Jumalan voima ja kokenut sen, niin nyt ihan viime metreillä ne rupesi epäilemään, että ei Jumala pysty heitä perille viemään. Säkin oot voinut kuulla erilaisia tarinoita taivaasta. Sulle on voitu sanoa, että ei taivasta ole olemassakaan, että tämä elämä päättyy kuolemaan. Tai sitten sulle on voitu kertoa, että ihan kaikki pääsee taivaaseen, että kun elämä päättyy täällä, niin kaikki me jatketaan elämää siellä taivaassa. Mutta ei niistä ole kumpikaan totta. Mitä Raamattu meille sanoo? Raamattu kertoo, että taivas on totta. Ja sinne pääsee jokainen, joka uskoo Jeesukseen. Eli Jeesukseen uskovana sä oot varmasti matkalla sinne taivaaseen Jumalan luokse. Eli kaivetaan täältä se Johanneksen evankeliumi 10. luku takaisin. 10. luku ja jae 28 sanoo näin. Minä annan heille ikuisen elämän. He eivät koskaan joudu hukkaan eikä kukaan riistä heitä minulta.
Siis Jeesus itse sanoo nämä sanat sulle. Eli vaikka susta näyttäisi siltä, että matkalla on esteitä ja monenlaisia vaikeuksia ja epäuskokin joskus valtaa mielen, niin Jeesus lupaa, että sä et koskaan joudu hukkaan. Hän pitää sinusta kiinni. Hän on niin voimakas, että hän voi viedä sut taivaaseen läpi kaikkien haasteiden ja epäilyksienkin. Hän on itse se tie sinne Jumalan luokse. Jos et sä vielä usko Jeesuksen, niin tiedätkö, tänäänkin sä voit sanoa, että Jeesus, kiitos, että rakastat mua just tällaisena kuin mä oon. Mäkin haluan päästä sinne taivaaseen, niin Jeesus vie mutkin sinne. Jeesus kuulee sun rukouksesi ihan varmasti ja siihen tänäänkin vastaa. Mutta Israelin kansa, se ei uskonut siihen, että Jumala vie heidät perille sinne luvattuun maahan. Kansa oli sen sijaan vihainen. Se uhkas kivittää ne Joosua ja Kaalepin, jotka rohkaisi heitä menemään eteenpäin. Mutta silloin Jumala tarttui siihen tilanteeseen. Hän ilmestyi siellä telttamajassa, siellä Jumalan läsnäolon paikassa. Semmoinen kirkkaus loisti siellä ja ihmiset tajusivat, että hei, Jumala on läsnä ja Jumala toimii. No mitä se Jumala sitten sanoi, minkälaisen viestin se toi? Jumala puhui Moosekselle sanoa, että kuinka kauan tämä kansa hyljeksii minua? Kuinka kauan aikaa kuluu siihen, ennen kuin ne oikeasti uskovat minuun? Mä oon tehnyt heille jopa ihmeitä ja silti eivät usko. Että nyt minä aion tuhota heidät kauhealla sairaudella, mutta sinusta Mooses mä teen suuren kansan. No mitäs Mooses tähän tuumas? Hän sanoi Jumalalle, että Jumala, jos sä tuhoat tämän kansan nyt täällä, niin tiedätkö, egyptiläisetkin saa kuulla se uutisen ja sitten ne sanoo, että ei Jumala kyennyt viemään omaa kansansa perille sinne lupaamaansa maahan, vaan itse tappoi ne sinne. Että näytä Jumala nyt jälleen kerran suuruutesi, anna anteeksi ja näytä sun voimas. Äläkä tuhoa, vaan vie kansasi perille. Jumala oli jo monesti antanut anteeksi kansalle, mutta edelleen hän oli armollinen ja uskollinen heitä kohtaan ja jälleen hän lupasi antaa anteeksi. Mutta sitten hän sanoi jotain muutakin. Että yksikään näistä ihmisistä, paitsi Joosua ja Kaalep, ei pääse sinne luvattuun maahan. He joutuvat palaamaan takaisin sinne autiomaahan vielä 40 vuodeksi. Niin kauan, kunnes se sukupolvi, joka nyt oli aikuisia, niin ne on jo tullut vanhaksi ja kuollut. Ja uusi sukupolvi, nuoriso on noussut elämään, niin vasta sitten he pääsee sinne luvattuun maahan. Ne oli murheissaan, mutta ne keksi idean. Seuraava aamu, kun koitti ne, niin päätti lähteä liikenteeseen. Ne sanoi, että me tiedämme, että me ollaan tehty syntiä Jumalaa vastaan. Mutta nyt me mennään ja otetaan sen maa haltuun. Oliko se viisasta? Ei. Mooses varotti heitä, että hei, älkää tehkö sitä. Te rikotte Jumalan käskyä vastaan, jos te lähette nyt sinne. Te olette luopunut Jumalasta ja Jumala ei ole teidän kanssanne, joten te häviätte ne taistelut, mitä vihollisia vastaan vielä tulee. Mutta kansa ei kuunnellut. He päätti, että he lähtevät sinne. Ja niin ne menivät. Mutta kun viholliset tuli siellä vastaan, niin monet kuoli siellä taistelussa. Ne hävisivät ne taistelut. Vaikka Israelin kansa oli kuullut ne Jumalan sanat, mitä hän oli puhunut, niin ne ei ottanut sitä todesta. Ne halusivat toimia oman päänsä mukaan ja he luuli tietävänsä, että mikä on parasta ja miten perille pääsee. Mutta ei se jälleenkään onnistunut. Synti ja tottelemattomuus, ne tuo niitä vaikeuksia meidänkin elämään, sillä synnillä on aina seuraukset. Voidaan joutua kulkemaan sellaisia sakkokierroksia, niin kuin Israelin kansakin joutuu takaisin sinne erämaahan. Voi olla, että meidän elämään tulee niiden meidän väärien tekojenkin kautta monenlaista kipua ja vaikeutta, mutta ei Jumala hylkää sinuakaan niiden keskellä. Älä sinäkään hylkää Jumalaa. Nimittäin taivas on aina taivas, se ei muutu. Jumala on aina hyvä. Ja hän haluaa viedä sut sinne taivaaseen, missä ei enää muistella niitä kipuja, ei menneitä asioita, ei ole enää mitään syyllisyyttäkään, vaan siellä on pelkkää iloa ja riemua.
oli elämä kuinka vaivalloista tahansa, niin Jeesuksen päämäärä on vie sut perille taivaaseen. Ja sen hän varmasti tekee. Kulje siis rohkeasti eteenpäin Jeesuksen kanssa. Ja sit kerran, ajattele sitä päivää, kun me yhdessä riemuitaan siellä taivaassa. Eikös juu? Luotetaan tänään siihen Jeesuksen sanaan, mitä hän meille sanoo. Minä annan heille ikuisen elämän. He eivät koskaan joudu hukkaan, eikä kukaan riistä heitä minulta. Jeesus sanoo nämä sanat sulle, joka häneen uskot. Jeesus antaa sinulle ikuisen elämän. Sinä et koskaan joudu hukkaan, eikä kukaan voi riistää sinua pois Jeesuksen luota. Sinä saat olla aina Jeesuksen kanssa, nyt ja iankaikkisesti. Essi, saitko sä vastauksen kysymykseesi, että kenen puheita kannattaa uskoa? Joo, kannattaa uskoa matkan johtajaa ja kulkea sen ohjeiden mukaan, niin homma toimii ja määränpää on paras mahdollinen. Täh, ketä matkan johtajaa? Jumalaa tietty. Jumalahan on antanut meille tämän elämän, joka on kuin matka. Tämä matka alkoi, kun me synnyttiin, ja määränpäämme on taivas. Niin. Nyt ymmärrän. On tosi mahtavaa, että meidät on luotu taivasta varten. Jumala itse on myös kertonut meille tärkeimmät asiat siitä, millainen taivas on ja miten sinne pääsee. Vaikka me ei tiedetä tarkasti, millaista taivaassa on, me tiedetään, että siellä on huippuhyvä olla ja elää. Siellä varmasti on parempaa kuin osaamme ikinä edes ajatella. Siellä ei ole kipua, kukaan ei kiusaa, ei ole pimeää, eikä palella, ei ole mitään syntiä, eikä kukaan kuule. Siellä on siis täydellistä, ihan parasta. Voi, mä haluaisin sinne jo. Kyllä me siellä taivaassa vielä ehditään olla. Nyt on aika kertoa kaikille muillekin, että taivas on totta. Ja sinne pääsee Jeesuksen uskomalla. Ja jo nyt saadaan elää Jeesuksen kanssa. Iankaikkinen elämä Jeesuksen kanssa on meillä jo nyt. Ja sitten kun tämä elämä täällä maan päällä päättyy, on kuin avautuisi uusi maailma, jossa elämä jatkuu. Sitä kutsutaan taivaaksi. Vähän kuin monissa peleissä. Kun yhden tason selvität, siitä avautuu uusi maailma. Vähän niin kuin joo. Mut Elmeri, mä taidan uskoa, että mitä se Ope kertoi siitä leirikoulupaikasta, on totta. Kun Opehan on sen matkan johtaja. Totta. Kyllä se varmasti vie meidät tosi mukavaan leiripaikkaan. Mä haluisin jo lähteä sinne leirikouluun, sillä se mitä kerroit, kuulosti niin hyvältä. Meillä on niin paljon hyvää, mitä odottaa. Mutta taivas on ihan parasta. Siellä me kerran riemuitaan yhdessä. Jippii! Poika Jumalan vapautti minutkin, kahlet katkaisi kuolemallaan. Siksi onnesta pomppivin sydämin, juhlin nyt ylös nousemustaan. Uskon Jeesuksen työhön ja tiedän sen, sydämeni hän käy asumaan. Olin pieni tai suuri, sama voima on kaatanut Goljatin, muurit murtanut Jerikon. Meren halkaissut edestä Israelin, pannut paistamaan auringon. Voima Jeesuksen suuri ja suunnaton, nosti vuotelta halmaantuneen. Puro kuuli ja sokea onneton, katsoi Sieltähän löytyy pääsylippu taivaaseen ja siinä lukee, että myönnetty sinulle. Taivas on totta ja sinne pääsee jokainen, joka häneen uskoo, eli sinäkin.
pääset Jeesukseen uskomalla taivaaseen. Hinta, siinä lukee, että maksettu puolestasi. Eli Jeesus on ristin kuolemallaan maksanut sen hinnan ja avannut meille tien sinne taivaaseen. Ja se on ihan varmasti pääsy sulle sinne varmaan, koska Jeesus niin lupaa. Mutta jos sä haluat itsellesi tämmöisen muiston, tämmöisen paperillisen pääsylipun tulostaan, niin voit sen tehdä siellä tosion.fi-sivulla. Ja sitten tuohon kun lukee, että kenelle myönnetty, niin kirjoita siihen sun oma nimi. Se muistuttaa siihen, että Jeesus vie sinut taivaaseen. Rukoillaan yhdessä. Jeesus, kiitos siitä, että taivas on totta ja sinä valmistat meille siellä mahtavaa kotia, minne me saadaan kerran tulla. Kiitos siitä, että uskomalla sinuun me sinne varmasti päästään. Me ei koskaan jouduta eroon sinusta, vaan saadaan olla nyt ja aina sinun kanssasi. Se on parasta meille. Kiitos siitä. Aamen. Ei kun vaan sinne tosion.fi-sivuille ja tulostelemaan pääsylippuja ja tekemään tehtäviä ja ollaan yhteyksissä. Terve! Uskon sankarit vaan.